vihasen hyvin. Puhutaan tyhjää. Ota vähän vauhtia lisää. Ei se ole sitä jakanut hypätä. Niin. Mua vähän nyt pelottaa tuo hyppääminen. Mä just olin sillä Raajärvellä niin vitun lujaa penkkää tuossa. Eikä se auta koko... Ei noussut keule ja mulla oli hirviä vauhtia. Sitten tuli kantoja ja kiviä ja kaikkia saatanan paskaa. Tuo rautakeulakin painoi vissiin sen 5 senttiä sisään. Joo, Polariksen vinssi on tähän hommaan hyvä. Kato kun se on yllällä, niin se kitkoo ojasta paremmin. Minkälainen se Raajärvi muuten? Mukava paikka, kyllä sinne kannattaa lähteä. Nyt vuonnakin on ehdottomasti. Saa ajaa niin paljon kuin sielu siitä ja maasto on tosi vaihteleva. Siellä on kalliota ja kiipeilyä ja suota ja hirveitä mutarenneja ja siis ihan käsittämättömiä. Sitten on mettäautoteitä ja nyt oli vaan niin pirun kuivaa, ettei meinannut pystyä ajaa sillä metässä, kun pölisi niin saatanasti. Mutta mutarennit oli kyllä kunnossa. Onko ne ensi kesänä päästä? Niin, se on aikataulut, miten lapassa on. Sitähän voi yrittää siihen aikaan yrittää järjestää, mutta ei. Talvilomaa ottaa siihen. Ei. Olen ajanut kesän aikana nyt ollut. Ei näytetä miten sitä käytetään, niin mä kuuan kana hyppää. Tuota,